Hei! Tällä videolla näet, miten lisätään Q&A-osio omaan verkkokokoukseen. Tällä hetkellä, kuten nähdään, niin on jo kokousvalmistelut tehty. Kaikki tarvittavat henkilöt on kutsuttu, aikataulu on ja kokouksen tiedot on lähetetty henkilölle ja ollaan tultu kalenterista katsomaan uudestaan tätä kokouspaikkaa. Täältähän meitä löytyy sitten ylälaidasta tällainen kohta kuin plussa, eli lisätään välilehti. Ja sinne sitten lisätäänkin tällainen kuin Q&A, joka löytyy tuosta. Eli kysymyksiä ja vastauksia jäsenetylle kokouksille. Täällähän näitä sitten on, tuossa on kielitukea sun muuta, lisätäänpäs tosta. Ja tässä on hyvin simppelisti tehty ohjeet, eli mitä täällä voi tehdä. Anna osallistujan oikeus kysyä uusia kysymyksiä, vastata keskusteluihin ja sitten järjestäjille valvoa osallistujien keskustelua. Noin. Sitten kun painetaan tallenna, noin, täältä löytyy sitten tämä kysymysosio täältä kokouksesta. Sitten kun mennään itse kokoukseen, ja nyt kuten huomataan, tuonne ylälaitaan on ilmestynyt tuommoinen kysymysosio. Klikataan se auki. Ja keskusteluja ei ole julkaistu, hylätty, eli tämä on tämä admin-osio, missä pystyt sitten hallinnoimaan näitä. Täältä näitä löytyy, eli aloita keskustelu tai esitä kysymys. Esitetään kysymys. Miten menee? Katsotaan, onko täällä kolmen pisteen alla. Onhan täällä luettelo, linkki ja kurssi voi, liha voi ja niin poispäin. Julkaise. Sen jälkeen se kysymys siellä on. Sitten tehdään tuosta vaikka keskustelu. Moi. Täällähän ne on kaikki. Katsoin väärin, eli julkaistu osiosta suoraan moi, miten menee, ja niin sieltä ne löytyy. Täältä on sitten mahdollista sulje, kiinnitä, poista, muokkaa. Eli täällä pystyy sitten laittamaan näille kysymyksille, että sallitaanko ne menemään tuonne keskusteluosiolle vai ei. Eli täällä arviointiosiossa. Joo. Sitten kysymysosio. Tänne voidaan laittaa uusi nimi. Nyt se on moi, se ei ole pelkkä kyselyosio. Nyt otetaan se pois, mennään takaisin. Joo. Tää on oikein simppeli. Tää on oikein simppeli juttu. Saat vielä tykättyä näistä, jos haluat. Noin. Hyvin yksinkertainen juttu. Mutta tosiaankin tämä toimii appina. No täällä on sama näkymä. Sama näkymä kuin tuolla kokouksen puolella. Tuossa on vaan erikseen tuo kuvake, eli toinen on kysymys ja toinen on keskustelu, niin se erottaa siitä. Ja täälläkin pystyy kommentteja laittamaan. Yes. Mahtavaa. Mutta siinäpä oli lyhyesti ja ytimekkäästi video, miten toimii Microsoft Teamsin Q&A-osio ja miten se asennetaan appina kautta välilehtenä Teams-kokoukseen.